Juho tässä PowerGripiltä moi. Asent on Prodigin edullinen peruspägi. Reppu on suunniteltu noin 20 kiekon kantamiseen riippuen kiekkojen korkeudesta ja ylätaskuun mahdotat parit putterit. Repun sivussa on vetoketjullinen tasku pikkutavaroille, joten arvotavaratkin kulkee mukana turvallisesti. Laukun toisella sivulla on juomapullolle kätevä paikka. Asentin kangas on näyttävää kuvioitua 600D-polyesteriä ja se on todettu vallan kestäväksi reppumateriaaliksi. Reppu on siis kevyt kokonaisuus pelireissuille ja sen ominaisuudet riittävät kevyempään pelaamiseen oikein hyvin. Asentin voit hankkia myymälöistämme tai verkkokaupasta osoitteesta powergrip.fi.